Missä se on? Mä en... Tää kuustonni! Ei täällä muuta oo. Ei tää on Griffi, minkä me ei ole. Täällä on piston! Vittu mun paunasta. Ai! Älä oo paskaa. Oh! Saipas Peku poikki vaan. Oi, mä annan sulle HP:ta, vittu. Nostakaa, nostakaa, nostakaa. Se on hyvä. Ei saatana, tulkaa pois sieltä. Oi! Jumalauta! Ups. Ota itelles. Liian. Koska... Krista... Ai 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 ai! Hei! Ei väkivaltaa! Ai ai. Masalta. Hyvä! Vittu sen perä jää johonkin. Mullakin tuli. Ujuma, miakka. Ei liian. Nyt sit. En mä Me tarvitaan vielä 3 tonnia, että me saadaan maksihenkiä. Oho, no siinä ois ollut 3 tonnia. Muhis. Tää on muuten Kärry. kärry jostain. Sun takana kärry ihan kiinni. No kun vittu, mä pidän. Ei saatana. Tää on vähän idästä. Mitä? Ei jumakka. Miksi? Pindang kuli kuli. Vittu turpa, lätty! Eiks toi olisi kaikista helpoin mennä tolla pikkukärryllä pistää siihen se pysty? Mennä. Ei vissiin. Piku vaan niin. Jyri. Kuulla. Mut se pääsee kerran sitä kautta. Ja se menee takaisin tonne mistä tuli. Nyt tänne mukaan. Ai saatana. Miten sä vaan? Siirrytään kärryyn, että se helpottaa. Naiset pitää tätä kivaa. Mäkin tuo. Mitä ihmettä? Mitä tää tapahtuu? Mitä tapahtuu? Miksi mä nauraa? Mä otin. En tarvitse. Toivotaan se menis, mä rupaan ampusta mutkasta, eli tulla tuli... Krista. Jos mä olisin mies hetken. Oho. Oi. If I was a man. I save you. Niin ratkaisi ton helkkari ja... Ai. Mitä vittua? Oh my god!
Toi on muhis. Vittu se tulee. Toi on muhis. Painakaa nyt tää. Kattokaa tää taakse. Ei me Abdul jo tee takan. Ai vittu. Oi! Se katsoo. No ei vittu. Ei vittu, sori!